Kaija, miten sä näet, että miten vanhemmat vois jotenkin parhaiten tukea lapsensa hyvää kehitystä? No, läsnäolo ja läheisyys on niitä tärkeimpiä asioita. Ja sen lisäksi mä ajattelen, että lapsen tunne-elämän kehittymisen kannalta hirveän tärkeää olisi myöskin niin kuin tarjota kokemuksia positiivisesta, myönteisestä yhdessäolosta, missä kummallakin sekä vanhemmalla että lapsella on mukavaa. Ja todellakin ihan siitä, voisiko sanoa ihan ensimmäisestä hengenvedosta lähtien jo, ne kokemukset on kaikkein tärkeimpiä tunne-elämän kehittymiselle, koska jos oikein mietit sitä asiaa, Merja-Maria, niin ensimmäinen tunne, mikä me opitaan oikeasti toisen kasvoista tunnistamaan, on hymy. Eli se, että sulla on kivaa, kun sä näet mut, ja mä osaan sitten tunnistan sen ja opin hymyilemään takaisin. Ja tää on varmaan just lapsen ja pienen lapsen ja vanhempien välillä ihan keskeinen asia. No miten sitä sitten, lapsethan on semmosia, niinku, ne tykkää leikkiä, ja millä tavoin sitä semmoista mukavaa yhdessäoloa, niinku, vanhempi, miten siinä sitten jotenkin lapsen kanssa voisi sitä luoda, kehittää? No, sä itse asiassa jo vastasit vähän siihen omaan kysymykseen, koska kyse on se leikki. Mm. Ja se leikkihän kehittyy, että silloin kun on ihan pikkuinen lapsi, niin ne leikit on usein sellaisia, joissa kosketellaan ja jaetaan just niitä hymyjä. Ja sitten niissä on se yllätysmomentti, niin kuin harakkahuttua keittää, jossa hypätään tonne ja tonne ja sitten vähän kutitetaan. Että ne on sellaisia, joissa todellakin se vauva, pikkuinen vauva oppii odottamaan sitä, että se tavallaan siinä on se hauskuus ja sitten siinä on se jännitys ja yllätys. Ja sama kaikissa näissä jutuissa, siis nehän on aivan ihan. Ja se on, ne opettaa sitä vuorottelutaitoa, sitä, että sä osaat odottaa, ja sitten niissä on aina se ilon momentti. Ja sitten siitä se leikki kehittyy. Se voi olla just tämmöistä, missä on tietty rytmiikka, körökörö kirkkoon ja niin poispäin. Sitten tulee ihan ne semmoiset, kun leikki-ikä etenee, niin tulee kuvitteluleikit ja pehmoleluilla leikkimiset ja kaikilla nukeilla ja muilla tämmöisillä. Mutta leikkiä voi olla sitten oikeastaan ihan mikä vaan, mitä yhdessä tehdään semmoisella tietyllä huumorilla. Joo. Ja sehän on tosiaan, hyvin muistan omista lapsistani kanssa, miten se niin kuin toistuminen, että se on se tuttu ja sama juttu, joka toistuu, niin se on aina yhtä hauskaa lapsista, vaikka itsestä välillä saattaa tuntua, että eikö tämä ole niin kuin jo leikitty, mutta ne vaan siitä nauttii. Miten sitten, kun me ihmiset ollaan hyvin yksilöllisiä ja jotenkin musta tuntuu, että toisille jotenkin se leikkiminen on niin kuin helpompaa ja sitten on vanhempia, jotka jotenkin oikeastaan ei leiki ollenkaan. Niiden mielestä se on niin kuin, se ei oikeastaan ole niin kuin vähän minkään arvosta. Joo, siinä sä oot ihan oikeassa, ja meillähän on pitkä perinne tästä, että työnteko on arvokasta, mutta sitten hauskanpito oikeastaan ei. Ja kyllä munkin täytyy myöntää, että jossakin vaiheessa niin kuin tuntui, että ei aina ikään kuin ollut niin helppo keksiä, että mitä jossakin leikissä nyt sitten tavallaan sanoo tai tekee. Mutta sitten toisaalta, jos siihen niinku tavallaan asettuu ja antautuu, niin ne lapset usein neuvoo sua, että mitä sun pitää tehdä. Että nyt tämä meni tämän kaa tonne ja nyt sä sanot sillä ja tällä. Ja sitten voi leikkiä esimerkiksi sillä yhdessä, mikä on silleen kivaa lapselle, että kun normistihan vanhemman täytyy olla se, joka tosi paljon ohjaa ja päättää asioita, niin leikissä voidaan kääntää roolit toisinpäin. Ja mä usein esimerkiksi sitten leikin vaikka kotileikissä sitä lasta tai tein kaikenlaisia asioita. Ja sitten mä oon tämmöinen puhuva ihminen, niin mulle myöskin sanoilla leikkiminen oli semmoista helppoa. Ja mä voisin kertoa sulle esimerkin tämmöisestä pienestä leikistä, mikä mun ja keskimmäisen lapsen välillä tapahtui. Että hän oli silloin 2-vuotias tyttö. Me oltiin sohvalla, hän istuu mun vatsan päällä ja sitten me leikitään semmoinen leikki, jossa hän sanoi ei. Ja minä sanon kyllä. Hän sanoi ei. Ja minä sanon kyllä. Ei. Kyllä. Sitten mä vaihdan ja sanon, että kyllä. Hän sanoo, ei. Kyllä, ei. Ja sitten se päättyy siihen, tämä meidän pieni väittely, että loppujen lopuksi me molemmat sanotaan, että kyllä, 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 kyllä. Ja nauretaan. Hmm. Ja
siis ihan simppeli juttu, eikä siinä ole mitään niin kuin semmoista erityistä, mutta se vaan, että siinä tapahtuu tämä tietynlainen vuorotteluleikki, jonka kumpikin tajus, että me ikään kuin leikkiriidellään. Ja siinä samalla hän oppii myöskin sitä, että voi toisen kanssa väitellä. Että ne voi olla ihan tämmöisiäkin. Joo. Joo. Ja toi varmaan onkin tosi tärkeä näkökulma se, että samalla kun se leikki on niin hauskaa ja se on sitä yhdessäoloa, niin lapsen kannalta se on myös oppimista ja sillä on niin kuin kehitystehtävä, että lapsi siinä koko ajan niin kuin harjoittelee just tätä roolien vaihtoa ja saa erilaisia aistimuksia ja se on ja turvallisessa ympäristössä, että toivoisi, että vanhemmat niin kuin uskaltautuisi siihen ja sitten siinä on varmaan vähän siitäkin kysymys, että malttaa niin kuin pysähtyä ja antaa ikään kuin sen, myös sen lapsen vähän niin kuin ohjata sitä tilannetta, kun lapset sit muuten niin paljon joutuu aina olemaan aikuisten ohjailussa, mutta tässä leikkiasiassa ne on oikeastaan kyllä aika hyviä, että niitä voi hyvin niin kuin jotenkin vähän myötäillä. Kyllä, ja siihen voi todellakin, niin kuin aikuinenkin voi ajatella, että tässä nämä lapsen säännöt on niin kuin sallittuja ja oikein. Et siinä ei tarvitse ajatella sitä, että kasvatanko mä nyt vai enkö mä kasvata. Joo. Ja sittenhän se on lapselle, siis leikillä on ihan oikeasti niin kuin niin monta semmoista eri merkitystä lapsen kasvussa, että se on myöskin se, että hän voi purkaa siinä leikissä niitä semmoisia asioita, mitkä on vaikeita. Niin kuin esimerkiksi se, että et joutuu todellakin tottelemaan ja kuulemaan komentelua ja muuta, niin sitten kaikkihan me tunnistetaan tämä, että lapsi leikkii jollakin ja sanoo esimerkiksi just ne sanat, mitkä sä oot sanonut hetki sitten, niin kuin minä esimerkiksi. Nyt ittu Tiina! Sai semmoinen pikkuinen vauvanukke kuulla kertaalleen. Ja tämä oli ihan siis elävästä elämästä. Nyt se leikki on sillä lailla jännää, että siellä on monta juttua ja että se lapsi oppii ja se todella vie niin kuin hänen kehitystään eteenpäin ja sitähän kyllä jossakin on semmoinen sanontakin, että leikki on lapsen työtä ja siinä on vinha perä ja se kyllä alkaa jo ihan siellä ihan vauvan kanssa yhdessäolosta, siitä mielihyvän sävyisestä vuorottelusta ja joka on molemmista osapuolista kauhean mukavaa.